Me ollaan täällä harjoittelemassa Molièren Don Juan-näytelmää, ja näytelmä on peräisin vuodelta 1665, eli todella niin kuin ajan testaama klassikkokomedia, esitetty ympäri maailmaa vuosisatoja ja todettu niin kuin yhdeksi suurimmista komedioista. Eikö Hannes Suominen, kun se ei opettele himas noita repliikkejä, niin se opettelee niitä täällä, tässä menee hetkestä aikaa tämmöiseen. Meillä on täällä suurimmoinen etuoikeus tehdä sitä Eero Ahon kanssa ja turkulaisten näyttelijöiden kanssa, Hannes Suomisen kanssa ja näin poispäin. Mikä tässä oli näin hauska? Mennäs köyhä! Hannes. Tarinahan kertoo entisestä aatelismiehestä Don Juanista, joka on ajautunut vähän niin kuin rikolliselle teille ja päättänyt uhmata yhteiskuntaa ja kaikenlaisia sovinnaisuussääntöjä ja tavoitella täydellistä vapautta toteuttaa omia intohimojaan. Ja hän nostattaa niin kuin kaikenlaisten tahojen vihan ex-vaimoltaan ja isältään. Hän saa erittäin karua kohtelua, mutta mikään ei saa häntä kääntämään päätään, ja me seurataan sitten, että miten tällaisen ihmisen käy, joka päättää kerta kaikkiaan vaan uhrata kaiken sille, että toteuttaa omaa intohimoa. Luvassa on todella hulvatonta komediaa, vähän draamaakin ja hyvin tämmöisiä niin kuin yleisinilmillisiä sävyjä, mutta erityisesti aika anarkistista komediaa.